Hyvät naiset ja herrat, toivottakaa lavalle tervetulleeksi Antero Hynninen. Hyvää iltaa, niin minä olen Antero Hynninen. Kiitos, kiitos. Sano Eskimo kuin hyljet. Onko paikalla eläinten ystäviä? Niin, minäkin olen viime kesänä yhden kilin. Siinä se seiso, pieni kili, silki odottamassa. Minä työnsin. Huomasin, ei laitankin. Yllätys, yllätys, täältä tulee posti. Paikalle tuli minä silleen, että tukutu. Päkä. Täältä sitä saapi, mitä vaan tiilaa. Paikalle tuli hevonen. Minä sen suuret korskuivat. Minä tuosin sinne ja otin palta. Minä poika vedin sonnia oikein sanoin ding dong, täällä on kello soi. Mä sanon se oli niinku ei ollut farmiliigaa. Ei ollut. Kiitos vaan kaikille. Keskustapuolue. Eli säätäkää jebu.